Minkäköhän takia ne sanoo, että laskeudutaan paastoon? Mietin siis sitä suuntaa, että voihan se ihan yhtä hyvin olla vähän niin kuin ylämäki tai pitkä tasainen pätkä. Alamäessäkin on ihan erilaista mennä, jos se on loiva tai jyrkkä. Jyrkässä pitää ihan tosissaan varoa ja jarrutella. Loivassa sen kus mennä lönkyttää. Loiva ylämäki taas on sellainen juttu, että alussa ei tunnu missään, mutta puolen välin jälkeen alkaa kintuissa poltella ja tarttis levähtää välillä. Niin, että lepo vaan.